Hei kaikille kanavan tilaajille ja muille katsojille. Täällä ollaan valitettavasti taas uuden asiakaskokemus Storytimein parissa. Eli tällainen Storytime, jossa mä kerron tällaisia niin kuin huonoja, kummallisia, negatiivisia asiakaskokemuksia, mitä mulle on keppariyrityksenä tullut vastaan. Sekä omien asiakkaiden kanssa, että sitten itse niin kuin asiakkaana, kun on asioinut jossain. Ja tää on nyt, onko tää jo 4. osa tähän sarjaan? Ja viimeisen osa mä tein tuossa joulukuussa muistaakseni, eli ei ole ihan hirveän kauan siitä, kun oon sen tehnyt. Ja nyt on taas tarpeeksi tarinoita teille kerrottavana. Ja tällä kertaa ehkä enemmän painottunut, mitä mulle on tapahtunut, kun mä olen ollut asiakkaana. Ei niinkään, mitä mulle on omien asiakkaiden kanssa tullut vastaan. Mutta joo, tää olisi taas tällainen melkoinen läjä näitä kokemuksia. Ja katsotaan, mitä tässä tehdään samalla. Eli mulla on täällä näitä tilareita ja yksi myytävä, jolle mä oon justiin leikannut silmiä ja sieraimia täällä. Niin pitäisi niitä lähteä kiinnittämään. Mutta ensin mun pitää tehdä yhdelle niistä täällä tällainen musta ponikaveri, niin sille tulisi vaaleansiniset värilliset silmät. Niin mä ensin teen ne värit tohon silmiin ja sit lähdetään kiinnittämään näitä silmiä ja sieraimia näille kaikille. Jotta taas pikkusen jotain kepparitaustaa tälle videolle, lähdetään vaan käymään läpi näitä kokemuksia, mitä mulle on nyt käynyt. Ja tosiaan isoin osa on nyt, että mitä minulle on itselleni tapahtunut, ei niinkään omien asiakkaiden kanssa. Että kyllä siellä on muutama sellainen, mutta käydään nyt ensin ainakin nämä mulle tapahtuneet asiat läpi. Edellisellä videolla koitin niitäkin jo kertoa ja ihan hyvin tykätty oli silti, niin jatketaan samaa rataa. Mutta kertokaa ilman muuta, jos teistä on ihan tosi tylsää kuunnella tällaista ja haluaisitte sitten vaan enemmän kuulla nimenomaan niistä kamalista asiakkaista, mitä mulla itsellä on ollut. Ja voin nyt sanoa, että tuntuu olevan entistä vaan koko ajan vähemmän noita huonoja asiakaskokemuksia ja huonoja kamalia asiakkaita itsellä. Hyvinkin niin kuin positiivista kehitystä tässä. No, ensimmäinen kummallinen tapaus, mikä mulle kävi. Niin tosiaan mulla oli tulossa paketti, jota odotin ja kävin heti sitten aamulla seuraamassa, että mikähän on paketin tilanne, että pystyn vähän suunnitella, milloin mä menen postiin. Ja tähän mennessä siis siellä oli lukenut, että toimitetaan niin kuin tähän noutopisteeseen ihan oikein. Ja sitten tosiaan siinä aamuna siellä luki, että paketille on varattu paikka sieltä pakettiautomaatista ja pakettia ollaan kuljettamassa noutopisteeseen. Ja sitten mä vilkasen siihen alas ja siellä lukee, että oliko se nyt S-Market uusi Karlepyy. Ja mä tosiaan asun Laihialla. Tästä on melko pitkä matka uuteen Karlepyyhyn, jotta siitä sitten heti postin asiakaspalveluun, että mikähän homma. Mulla ei ole mitenkään mahdollista lähteä sitä pakettia sieltä hakeen, sinne on usein tunnin matka. Ja siellä asiakaspalvelu vähän kyllä ihmettelin, että joo, ei kyllä nyt. Sillä on niin varattu paikka jo sieltä Laihian noutopisteeltä, mihin mä olin sen tilannut. Ja sitten he sanoivat, että laittavat heti niin selvitykseen, että mikä juttu, ja ehdottomasti tuovat sen sinne noutopisteeseen, mihin se kuuluisikin, mutta saattaa mennä pari päivää nyt enemmän aikaa. Se oli vähän sellainen niin kuin apua. Joudus mä oikeasti lähteä hakemaan tuolta, mutta onneksi se oli ollut vaan joku lastausmoka, että se oli vissiin laitettu väärän auton kyytiin tai jotain. Olisi niin kuin ollut uusi ennätys lähteä sieltä hakemaan pakettia. Joo, mutta onneksi se sitten selvisi sillä ja tuli sitten heti seuraavana päivänä ihan sinne suunniteltuun noutopisteeseen. Myös postin sähellyksiä, eli kun mulla on Etsy-kauppa ja iso osa mun tilauksista on nimenomaan Etsyssä. Ja siellä on vaihtoehtoina, tää standarditoimitus, kun joku ostaa jotain, niin on kirjeenä ilman seulontaa, koska se on halvin vaihtoehto. Se on mun mielestä jotain 8 € about, se hinta, mitä mä oon sinne laittanut. Ja tietenkin sitten, jos ostaja haluaa, niin voi valita sen toimitusvaihtoehdon pakettina seurannan kanssa, mutta se on vähän maasta riippuen, niin välillä hyvinkin kallis. Niin ihmiset haluaa sen halvimman, eli kirjeenä. Näitä menee Euroopan ulkopuolelle, tai siis EUn ulkopuolelle, niin siihen kirjeeseen tarvitaan tällainen hieno CN22 tullitarra, jossa on viivakoodi ja tulee, että onko kaupallinen lähetys, mitä siellä on sisällä, paino, hinta,
alkuperämaa ja sitten mun allekirjoitus. Niin näitä on tosiaan jokaisen postin kassalla, ja kun lähetät EUn ulkopuolelle, niin tää sitten pitää täyttää. Ja tästä myös täytetään sinne nettiin nämä samat tiedot. Eli tässä on tää koodi, ja sitten kun mä oon täyttänyt ne tiedot, niin ne tulee postin kassalla automaattisesti näkyviin, niin ei tarvi siinä alkaa naputtelemaan. Kuten näette, niin mulla on rulla näitä täällä annettu kotiin, koska mä lähetin ihan tosi paljon näitä. Ja se on ihan siis tosi aikaa vievää, että siinä postin kassalla ruvetaan naputtelemaan, että no mitäs siellä on sisällä. Sitten minun lähettäjän osoite ja vastaanottajan osoite on paljon helpompi, että mä saan kotona ne ennen kuin mä menen postiin, niin täytettyä kaikki tiedot ja tarkistettua, että on varmasti oikein. Mä sitten ihan kasuaalisti pakkasin tilauksia ja mulla oli kirjeitä, jotka meni EUn ulkopuolelle. Mä täytin noi tarrat, laitoin ne siihen. Ja sitten kun mä menen netissä täyttämään noita tietoja, saan ne täytettyä ja laitan ton koodin, mikä on tosta rullasta uudessa tarrassa koodi, niin sieltä tulee, että kyseinen koodi on jo käytetty. Siitä sitten asiakaspalvelu heti viesti, että miten on edes mahdollista, että mulla on tosiaan rulla käyttämättömiä tullitarroja täällä ja se koodi on jo käytetty. Joten miten se on mahdollista? Ja siis se asiakaspalvelu, postin asiakaspalvelu, hän ei ymmärtänyt ollenkaan, mistä mä puhun. Että mikä on CN22-tarra? Mikä on tullitarra? Ensin hän ei meinannut millään ymmärtää, että minä olen lähettämässä kirjettä, en vastaanottamassa jotain, jota mun pitää tullata. Ja siinä edestakaisin sitten hän ei ollenkaan ymmärtänyt, että mikä oikeasti toi tullitarra on. Niin hän sanoi sitten, että laita tällaiseen sähköpostiin vielä niin kuin tarkempi selvitys, että joku osaavampi vastaa sitten sieltä. Ja niin kuin laitoin sinne selkeän selityksen, kuten tähän asiakaspalvelu-chattiinkin, ja ihan kuvat sitten. Ja mä itse asiassa testasin siitä rullasta ottaa seuraavan tarran, koska mun piti saada se postitettua se kirje mahdollisimman pian, niin siinä oli 5 tarraa, jossa oli jo käytetty koodi. Ja voimaan kuvitella, jos tämä olisi käynyt postin kassalla, että me oltaisiin täytetty toi, alettu naputteleen koneelle niitä tietoja, luetaan viivakoodia, oho, se onkin jo käytetty. Ei muuta kuin uusiksi. Ja 5 kertaa sanoo uusiksi. Niin joo, voimaan kuvitella. Ja sitten niin tämä asiakaspalvelu, hän tosiaan sanoi, että kyllä niin sä olet jo käyttänyt tämän koodin. Ja sitten kun mä niin yritän hänelle selittää, että mulla on täällä täysin uusi tarra, jota minä en ole käyttänyt, ja siinä on tämä koodi. Laitoin kuvat ja kaikkia, niin kuin ei ymmärrä. Jotta hyvin mielenkiintoinen tilanne. Mutta taas tosiaan, miksi tämä on jäänyt mieleen, on se, että kun se asiakaspalvelija alkaa niin inttää vastaan, ja siis voisit niin olla ihan kuitenkin ystävällinen, kohtelias siinä kohtaa, niin alkaa tulla vähän sellaista tekstiä, että niin kuin hieman epäasiallista jopa sieltä puolelta jo siellä chatissa, niin tämän takia on tämäkin tilanne jäänyt mieleen ja olen sen tänne listalle laittanut. Ja no mikäs sua nyt suututtaa? Kauhea suhina kuuluu yhtäkkiä. Voi kävelikö nyytti liian läheltä? Kyllä sulla on nyt paha mieli. Ei santtu. No joo, sain värit näihin silmiin. Mä joudun toiseen takaosaan nyt liimaamaan, koska toi lanka tietysti katkesi viimeisellä pistolla. En saanut sitä kunnolla pääteltyä, niin laitoin tuon silmän taakse nyt varmuuden vuoksi liimaa, että se ei lähde sit sieltä purkautumaan missään kohtaa. Mutta nyt lähettäisiin sitten kiinnittää näitä muita silmiä ja sieraimia. Ja sitten on tämä jouluna tapahtunut kadonnut Amerikan tilaus. Onneksi tosin vain hetkellisesti kadonnut. Siinä joulukuun vlogilla tästä tosiaan kerroin jo. Joulusesonkin aikaan ennen joulua sain siinä, olikohan joulua edeltävällä viikolla vielä viime hetken ison varustetilauksen. Ja asiakas siellä toivoi, että hän saisi ne niin kuin jouluksi. Ja koska aikataulu oli siinä aika tiukka, että niin kuin 50-50 ehtiikö se ennen joulua perille, sillä niin kuin normaalilla pakettitoimituksella ja että niin kuin expressinä se ehtisi ihan varmasti perille. Ja hän oli ihan halukas maksamaan sen express-paketin hinnan ja niin tehtiin. Hän maksoi kalliin postituksen, jotta varusteet ehtii ennen joulua vielä perille. Tein aika hopulla ne varusteet, että ehdin hyvissä ajoin vielä postittaa. Ja sitten laitettiin paketti matkaan UPS:llä tosiaan, koska se on tällä hetkellä vielä ainut, joka vie Amerikkaan.
Ja saatiin se silleen matkaan, että arvion mukaan sen pitäisi 18. päivä jo saapua perille. Hyvin jo ennen joulua. Se express-toimitus oli ihan tosi nopea. Mutta joo, sitten 23. päivä, eli aattoa edeltävä päivä, tai oikeastaan myöhäinen ilta kautta yö jo siinä kohtaa, tämä asiakas laittaa mulle viestin, että paketti ei ole toimitettu. Seurannan mukaan se on toimitettu perille. Ja tosiaan siitä oli siis kallis tullimaksukin jo maksettu ja kaikki, niiden olisi pitänyt se perille toimittaa. Mut joo, siinä sellainen pieni paniikki. Meidän seurannassa kattoon tosiaan, siellä lukee, että se on toimitettu perille. Ja koska tämä on Amerikan paketti, heillä on se proof of delivery, eli niinku todistus toimituksesta kuva siellä. Ja se kuva on sellainen, että siis mies oletettu pitää pakettia kädessä. Ja siinä taustalla näkyy niinku jotain nurmikkoa ja ehkä joku tie. Mutta niinku paketti on kädessä. Kun yleensä tällainen kuva on, että se on jossain oven edessä tunnistettavassa paikassa todistus, että se on toimitettu sinne osoitteeseen. Mutta ei tässä tapauksessa. Jotta siitä sitten heti yhteyttä, mä olin Shipitin kautta sen lähettänyt. Mähän en suoraan UPS:ään pystynyt ottaa yhteyttä, koska mä en ole UPS:n asiakas, vaan Shipitin kautta meni. Ja Shipitin kautta asia pitikin sit hoitaa. Mutta hyvä siinä kohtaa oli jo keskiyö, jouluaattona siis, niin että niin huomiseen mennessä pitäisi olla perille, koska 25. on sitten niin joulu, jolloin ne juhlii joulu Amerikassa. Niin hirveällä paniikilla siitä selvittelemään asiaa. Ja tosiaan Amerikan päässä asiakas otti UPS:ään yhteyttä jo, teki sen reklamaation netissä ja kaikkea, jotta mahdollisesti nyt niin jostain saataisiin mahdollisimman pikaisesti vastaus. Mutta kyllä niin toivo menetettiin siinä kohtaa, että ei se jouluksi pääse perille. Niin sitä lähdettiin siinä, että ylipäätään tämä paketti löytyisi, koska se on nyt kateissa. UPS:n mukaan se ei ole enää heillä se paketti. Ja ihan varmasti sitä ei ollut sinne osoitteeseen toimitettu, jotta syystä tai toisesta se on todennäköisesti niin kuin kuljettajan mukana edelleen, vaikka näin ei pitäisi olla. No onneksi hän sai siellä Amerikan päässä sitten yhteyden UPS:ään ja hän alkoi niin kuin yllättävänkin heti selvittää sitä asiaa. Suomen päästä hänemmä nyt tietenkin joulupyhät, niin eihän silloin kukaan vastaile mitään. Seuraavana päivänä jouluaattona asiakkaalta tulee viesti, että paketti on tullut perille. Niin kuin luojan kiitos oikeasti. Ja siis tämä paketti se oli vaan heitetty sinne sen etunurmikolle, jot en tiedä. UPS oli siis tähän kuljettajan, joka se piti kuljettaa, niin ottanut yhteyttä ja kuljettaja ilmeisesti käynyt heittämässä sen paketin sitten sinne. Se oli kyllä niin näkyvällä paikalla, että ei se ole mitenkään, jotta he ei vaan ole huomannut sitä eilen, vaan se oli nyt sitten siinä aamun aikana tuotu. Joo, tällainen hyvinkin mielenkiintoinen tilanne. Onneksi se paketti löytyi ja näinkin nopeasti. Ja ehti perille jouluna. Mut joo, sieltä tosiaan sitten tehtiin reklamaatiota. 18. päivä piti alun perin saapua ja saapui 24. päivä. Maksettiin kallis express-postitus, joka piti saapua nopeasti. Niin nyt sillä paketilla meni kauemman kuin, normihintaisella paketilla. Niin siitä laitettiin, että halutaan ehdottomasti hyvitys siitä postikulun hinnasta. Ja se sitten saatiinkin. Ihan kokonaisuudessa, että kokonaan postikulut hyvitettiin, mikä oli tosi hyvä juttu. Mutta joo, sellainen pikkusen säikäytti, että nyt niin kun ensimmäinen paketti on mennyt hukkaan, ja vieläpä Amerikassa, ja vieläpä ihan tosi kallis tilaus ja tosi kalliit postit, jotta vähän voi sanoa, että stressasi siinä kohtaa, mutta kaikki päättyi onneksi hyvin. Joo, täällä on tää todella kummallinen asia, mitä niin kuin ei pitäisi käydä ikinä. Tää oli jälleen kerran postilla. Lähetin siis asiakkaalle paketin ja paketti meni täysin väärälle ihmiselle. Ja virhe oli sattunut siinä kohtaa, että mä olin postin järjestelmään kirjoittanut asiakkaan osoitteen, puhelinnumerot, kaikki tarvittavat tiedot siihen pakettiin. Omat tiedot sitten mennyt sinne eteenpäin. Ja vielä tarkistanut, että onhan osoitteet oikein. Kyllä on. Sitten mennään kassalle. Maksetaan. Ei mitään. Siinä kohtaa
kun mä nyt oon tarkistanut siinä, että on oikeat tiedot ja näin, niin ei muuta kuin osoitekortti paketin päällä ja paketti seuraavana päivänä matkaan. Ja sitten jossain kohtaa täältä asiakkaalta, joka multa osti, niin hänelle tulee viesti, että paketti ei ole niinku vieläkään perillä ja seurannan mukaan se on menossa ihan väärään paikkaan. Sitten mä menen katsomaan tosiaan seurannasta. Joo, siis se on menossa hyvä, että ihan eri puolelle Suomea nyt tää paketti, että mikä homma tässä on. Sitten mä menen katsomaan, mikä tää on omapostista, sitä paketin tilannetta ja sieltä selviää, että siis tää paketti on menossa täysin eri nimiselle ihmiselle, täysin eri osoitteeseen. Ja siinä kohtaa mä rupean käymään läpi, että mitä nyt on käynyt. Että onko mä laittanut niinku paketit jotenkin ristiin, että mä oon lähettänyt molemmille ihmisille nyt sen toisen henkilön paketin vai mitä. Mutta tämä henkilö, jolle tämä paketti oli menossa, niin hän oli joskus tilannut multa, mun ei olisi hänelle pitänyt lähettää yhtään mitään. Tosiaan kun mä copypastella otan siitä sähköpostista, muistaakseni sähköpostista, jossa nämä asiat oli tilattu, niin sen osoitteen oikealta henkilöltä oikealle henkilölle on lähettämässä pakettia. Ja mä olin varma, että kassalla mä tarkistin, että osoitteet on oikein. Niin mitä siinä on niin voinut tapahtua? Ja niin ylipäätään, jos mä olisin laittanut väärän osoitteen, niin mistä mä edes olisin vahingossa kirjoittanut tämän toisen ihmisen osoitteen, koska mä en ollut hänelle tosiaan hetkeen lähettänyt mitään. Että mistä mä oon edes voinut tämän osoitteen sit kirjoittaa väärin. Moninaisten vaiheiden selvitysten jälkeen siis selvisi, että tuossa postitusjärjestelmässä on käynyt jokin inhimillinen virhe. Eli kun minä olen syöttänyt täysin oikean ihmisen tiedot siihen paketille ja vielä tarkistanut ne, niin jotain on tapahtunut siinä kohtaa, kun mä oon mennyt siihen maksukohtaan. Siinä kohtaa se osoite on muuttunut. Eli järjestelmä on ottanut mun osoitekirjasta random ihmisen osoitteen ja laittanut sen siihen. Ja mä en olisi tätä siinä kohtaa huomannut, koska mä nyt oon syöttänyt ne tiedot siihen, tarkistanut, että ne on oikein. Ja tosiaan kun se on siinä kohtaa, kun mä olen siirtynyt omaan verkkopankkiin, niin siinä kohtaa on ilmeisesti vaihtunut. Ja lopputulos oli tosiaan se, että paketti meni väärälle henkilölle. Mä onneksi sain hänen yhteyden ja hän onneksi oli sitten halukas, että kävi noutaa sen paketin ja laittoi saman tien sitten uudella koodilla sen matkaan. Tietenkin sain hyvityksen tästä, koska tällaista ei pitäisi käydä. Jot mun mielestä ihan tosi vakavasta häiriöstä nyt oli kyse. Toivottavasti ei ole hirveän yleinen asia, mitä tapahtuu, koska toi ei tosiaankaan ole millään tasoa enää ok, että tällainen virhe siellä järjestelmässä käy. Ainoa, missä mä olisin voinut parantaa, niin oli siinä kohtaa, kun mä tulostin tämän osoitekortin, niin siinä kohtaa, jos mä olisin lukenut vielä sen osoitteen, että onhan se nyt varmasti oikein, niin oltaisiin vältytty tältä virheeltä. Mä olisin siinä kohtaa huomannut. Mutta koska tää oli mun mielestä jouluaikaan myöskin, niin oli ainakin 10 pakettia siinä lähes yhtä aikaa. Niin siitä mukaan, kun mä tulostin sieltä niitä osoitekortteja, niin laitoin sen aina siihen oikeaan pakettiin, jot siinä mentiin tilausnumeron perusteella. En sitten enää alkanut lukemaan sitä osoitetta. Mutta nyt tiedän, että lue se osoite ja nimikin, että se menee varmasti oikein, koska tällainenkin kiva järjestelmävirhe on mahdollinen. Jot se on ehkä yksi pahimmista itsestä riippumaton, mitä on käynyt oikeasti joidenkin järjestelmien kanssa, tietotekniikan kanssa. Ehdottomasti suosittelen, että kun olette osoitekortin tulostaneet, vaikka kuinka olette tarkistaneet siinä täyttäessä, että tiedot on oikein, niin tarkistakaa vielä, että tuli ihan oikein. Ja välillä musta tuntuu, että miten mulle oikeasti käy koko ajan jotain tällaista, mitä ei pitäisi ikinä tapahtua. Kaikkea kummallista koko ajan, mutta mä lähetän viikossa yli 10 pakettia kautta tilausta ja ylipäätään käytän paljon tällaisia kuljetuspalveluita, lähetän paljon, niin jossain kohtaa pakostikin tapahtuu. Mitä enemmän käyttää, niin sitä suurempi todennäköisyys on, että jotain tapahtuu. Siis varsinkin nyt tämä 26 alkuvuosi, siis ihan koko ajan tulee jotain vastoinkäymistä.
itsestä riippumatonta. Tämä on nyt ollut niin kuin melko suoraan sanottuna vaikea vuosi tähän mennessä. Varsinkin siis tuolla niin kuin talvella ja keväällä. Nyt vähän onneksi kesälle rauhoittunut toistaiseksi. Mä nyt hirveästi en niin kuin torissa mitään myy. Jotain satunnaista niin kuin, henkilökohtaista tavaraa ja tällaista niin kuin kirppistavaraa. Mut joo, mulla oli torissa sitten tällainen vanhempi karvakangas myynnissä, joka myös oli verkkokaupassa myynnissä. Siitä oli vaan joku 1 pala jäljellä. Ja no, ihan hirveän aktiivisesti mä nyt en oo saanut mitään torissa myytyä. Ja kukaan ei tätäkään karvakangasta ostanut. Niin se ilmoitus sitten vanhentui. Edeltävänä päivänä ennen kuin tämä varsinainen tilanne tapahtui, niin mä olin vielä mennyt varmistamaan mun tori-ilmoitukset ja katsonut, että jotta eihän mulla ole tätä jotain tiettyä asiaa nyt myynnissä torissa, koska mä sain sen mun verkkokaupasta myytyä. Olisiko sekin ollut joku kangas ehkä? Niin tosiaan varmistin ja muistan nähneeni siellä myös sen harmaan karvakankaan, että se oli vanhentuneissa ilmoituksissa. Niin yllätys sitten seuraavana päivänä, joku oli siis ostanut tämän harmaan karvakankaan, jonka ilmoitus oli vanhentunut yli viikko sitten. Ja niin kuin, miten se on edes mahdollista? Sen ei pitäisi näkyä yhtään kenellekään enää siellä torissa. Mutta joku sai sen ostettua. En tiedä miten. Torikaan ei oikein siihen osannut vastata. Mut joo, siis ei muuta kuin peruin sen kaupan siellä. Pahoittelin ihan hirveästi tälle ostajalle. Ja sitten torille siitä vähän palautetta, että tosiaan mulla oli siellä torissa vielä se ilmoitus näkyvissä, että ilmoituksesi karvakangas jotain on vanhentunut. Ja se oli niin kuin yli viikko sitten. Jotta ilmoitus, jota ei enää niin kuin edes ole olemassa, niin joku sen pystyy ostamaan. Niin siis, ja sanoinko mä, että mä tosiaan siis myin tämän karvakankaan jo verkkokaupassa, ja mulla ei ollut sitä enempää. Niin senkin takia mä olin aikaisemmin tarkistanut, että onhan se ilmoitus vanhentunut ja tällaista. Mut joo, silti joku sen sai ostettua. Ja sitten tilasin yhdestä verkkokaupasta, ja heillä oli siellä sillä hetkellä joku alennusmyynti menossa. Ja ostin muutamia tuotteita, joista sain tällaisen niin kuin bulk discountin, eli mikähän se on suomeksi, paljousalennuksen. Kun ostin yli 10 tai yli 50 tiettyä tuotetta, niin siitä tuli vielä alennus. Niin ei mitään, laitoin tilauksen matkaan ja onneksi aloin sitten heti kirjaamaan sitä niin kuin kirjanpitoon, tilikirjaan ylös. Laitoin kaikki tuotteet siihen ja kunkin tuotteen hinnan ja sitten loin niin kuin yhteissumman ja se yhteissumma ei täsmää siihen, mitä mä olen maksanut. Ja lopputulos siitä oli, että mä maksoin 34 senttiä ylimääräistä verrattuna siihen, että miten mun olisi pitänyt maksaa. Heti siitä sitten, kun huomasin tilanteen asiakaspalveluun sieltä yhteyttä, että mitähän on tapahtunut, kun ne kaikki hinnat, mitä niin kuin heillä siinä lukee, täsmää. Ja sitten kun siellä oli, se on vähän outo verkkokauppa, kun ne alennukset on sitten niin kuin siellä kaikkien niiden tuotteiden jälkeen. Että niille tuotteille ei suoraan siinä näy se alennettu hinta, vaan alkuperäinen hinta. Niin siellä oli tosiaan tällainen bulk order discount, joka oli tullut tuotteelle X. Ja se oli just sen 34 senttiä, että heidän järjestelmä oli jotenkin jättänyt sen laskematta siihen summaan. Ja olin sitten niin maksanut 34 senttiä ylimääräistä. Ja siis 34 senttiä nyt on ihan naurettavan pieni summa, mutta koska mä olen yritys, mä tarvitsen täysin oikeassa olevat kuitit, joissa on se oikea summa, minkä minä olen maksanut kirjanpitoa varten. Joten tämän takia mun piti alkaa tätäkin asiaa selvittämään. Jotta sinänsä näiden tuotteiden kanssa mua nyt ei olisi haitannut, jos mä olisin 34 senttiä maksanut ylimääräistä. Mutta kun mä tarvitsen oikean kuitin sieltä oikealle summalle, niin piti alkaa selvittää. Ja muutenkin, no en mä nyt vapaaehtoisesti halua maksaa ylimääräistä. Olin siinä chatissa ja he koittivat sitä asiaa selvittää. Ja siis joo, heidän järjestelmä oli sen yhden alennuksen, paljousalennuksen yhdelle tuotteelle jättänyt jostain syystä laskematta siihen hintaan. Ja ei mitään. Sieltä sain sitten oikeat kuitit ja kaikki ja sain vielä 5 euron hyvityksen, joka on niin kuin aika paljon siitä, että maksoin 34 senttiä ylimääräistä, niin 5 euroa kyllä. En valita. Kiitos paljon. Joo, sitten oli tää ihan yhdestä kivijalkaliikkeestä Suomessa. Mä ostin 7 kappaletta tollasia, noita, mitä noi on,
karabiinilukko, eli siis lukkopakkauksia, 7 kappaletta, ja sitten 2 sellaista, joissa oli avainrenkaita. Ja lukkojen hinta on 2,99 pussi ja avainrenkaiden hinta euro 50 pussi. Siinä oli jono kassalla ja mulla oli niinku kiire johonkin, niin en mä niinku siinä kassalla sen enempää keskittynyt muuta kuin etsimään mun rahoja. Ja sitten myöhemmin kotiin päästyä katon sitä kuittia, hän oli lyönyt sinne 9 kappaletta niitä lukkopusseja, jolloin mä olin maksanut siis liikaa, koska mä otin vain 7 niitä lukkoja ja sitten 2 avainrengasta. Ja no ne pussit nyt on melko samanlaiset, samannäköiset siis, paitsi tietysti sisältö on erilainen. Ja mä olin vieläpä laittanut ne siihen kassalle erillisiin pinoihin. Tässä oli lukot ja tässä avainrenkaat, että ne ei mene sekaisin. Koska voin ymmärtää, ne on samannäköiset pussit, että ne on varmaan samoja tuotteita. Mutta mä laitoin ne oikein siihen kauas toisistaan erilleen, että hän huomaisi. Mutta silti oli laittanut kaikki niinä lukkoina. Siinä on aika iso hintaero, että jos ne lukot on noin 3 euroa pussi ja sitten avainrenkaat olisi euro 50 pussi, eli puolet halvempia. Totta kai mä haluan rahat sieltä takaisin, että ei ole niin kuin, en mä halua maksaa ylimääräistä. Ja taas se, että kirjanpitoa varten tarvitsen oikeat kuitit ja oikeat määrät kaikkia tuotteita, mitä mä ostan. No, tilanne onneksi selvisi aika helposti sitten ja sain sieltä sitten ihan tilille sen ylimaksetun osuuden verran palautusta. Mutta siirrytään seuraavaan, jonka olen nimennyt täällä Shipit-sekoilu. eli Shipitissä pystyy tietysti maksamaan just perusverkkopankilla, korttimaksulla tällaista. Tai sitten voit olla niin kuin laskutusasiakas, jolloin sä saat laskun kerran kuukaudessa. Tai pitäisi olla kerran kuukaudessa. Ja mä en sitä laskutusta ole sieltä halunnut, koska se on kirjanpidon kannalta vähän epäkätevää mulle, jot on helpompi, että mä saan aina silloin, kun mä sitä pakettia oon lähettämässä, niin mä saan siinä maksettua sen ja mä saan siitä kuitin heti. Niin sen takia mä en ole ollut laskutuksen asiakas. Mutta sitten tosiaan tämä Amerikan paketti, joka meni kateisiin hetkeksi, niin sieltä sitten saatiin se postikulujen hinta hyvityksenä. Ja he kysyivät mut sitten, haluatko, että hyvitetään se sulle niinku tilille vai haluatko, että hyvitetään Shipit lompakkoon. Eli tällainen Shipit-saldo, jota pystyt siellä Shipitissä vain käyttämään. No mä nyt ajattelin tietysti, koska mä Shipittiä tosi paljon käytän, että se tulee sieltä käytettyä, niin laitetaan sinne lompakkoon. Sitten sieltä lompakosta pikkuhiljaa käytin sitä rahaa. Siihen nyt tietysti meni jonkun aikaa, koska se oli aika kallis se Amerikan paketti, 60. Ja Suomeen lähetettävät paketit on 50 euroa yleensä. Niin aika kauan sitä sieltä yritin käyttää loppuun. Ja tietysti nyt se ei ole sellainen summa, että mä pystyn sentilleen sen käyttämään jossain kohtaa. Ja se ei ollut silleen, että se kävisi osamaksuna. Että jos mulla oli 5 euroa jäljellä, niin mä olisin voinut ostaa 10 paketin. Ja se lompakon saldo 5 euroa olisi mennyt siihen ja mä olisin maksanut vaikka verkkopankista loput 5 euroa. Sellainen ei ollut mahdollista. Niin mä ajattelin, että joo, siinä kohtaa, kun mulla nyt on siellä joku pieni summa, niin ei muuta kuin kun on ostaa pakettia, niin sitten mä vaan lisään sinne Shipit-lompakkoon sen tarkan summan, että mä saan sen niin kuin koko summaa sitä pakettia varten. Pakettien hinnat on ihan niin kuin senteissä, että siellä on 3 senttiä ja 14 senttiä tällaista, jot se ei ole niin kuin mikään kiva tasasumma, joka olisi helppo käyttää. Niin sitten päästiin sellaiseen tilanteeseen, että mulla oli siellä Shipit-lompakon saldos joku euro 43 tai jotain vastaavaa. Ja sillähän sä nyt et saa enää mitään pakettia postikulua sieltä maksettua. Niin olin sitten lähettämässä taas pakettia ja ajattelin, okei, se on tämän hintainen ja näin paljon sentilleen. Mun pitää lisätä sinne Shipit-lompakkoon rahaa, jotta mä saan kulutettua sen niin kuin nollaan. Mutta eipä se toimikaan niin. Olikohan, että mä pystyn sinne lompakkoon lisäämään siis euron välein, jotta mä en pysty vaikka 50 senttiä tai 28 senttiä, ei, vaan euron välein. Ja siinä kohtaa tosiaan kohdattiin tämä ongelma, että mitenkäs mä saan käytettyä tämän random euro 43 täältä nyt sitten niin kuin pois? Voinko mä jotenkin nostaa se nyt sieltä mun tilille sitten? No, tilille ei voi nostaa, koska siihen olisi tullut joku kulu. Eli mä en olisi saanut sitä
euro 43 senttiä ees mun tilille, vaan siitä olisi lähtenyt joku kulu pois. Niin ainoa vaihtoehto oli, että avataan mulle laskutus ja sitten, että se laskutus on vaan kuukauden ajan ja seuraavalta laskulta siihen tulee kaikki kuukauden aikana lähetetyt paketit ja sitten siellä vähennetään se lompakon saldo siitä summasta, että saadaan se niin kuin nollaan. Koska sitä ei ole tosiaan mahdollista sieltä käyttää ikinä nollaan. Ei mitään, avataan laskutus ja sitten seuraavan kuukauden ajan lähetän pakettaa ja ne menee tosiaan laskulle. Ja ei itse asiassa, sehän oli niin, että laskun olisi pitänyt tulla heti, kun olikohan se 50 euroa ylittyy. Että ei edes niinku kuukauden päästä, vaan heti kun 50 ylittyy. No, laskua ei kuulu. Ja otin tosiaan sitten asiakaspalveluun yhteyttä. Sieltä tuli tieto, että seuraavan kuun alussa tulee lasku, että aina kuun alussa. No, ei tullut kuun alussa laskua, joten uudelleen yhteyttä. Ja siinä kohtaa selvisi, että se lasku tulee vasta niin kuin tasan kuukauden päästä siitä, kun se laskutus on avattu. Joten ihan sama vaikka kuinka paljon oot niin kuin kuluttanut. Olin siinä kohtaa silleen, mulla on kerrottu sitten väärää tietoa. Ja sitten kun mä saan sen laskun, niin siellä ei ole hyvitetty sitä lompakon summaa. Elikkä täysin turhaa koko laskutushomma siinä kohtaa. Joten ei muuta kuin yhteyttä asiakaspalveluun, että hei, korjatkaas nyt tää tilanne. Se ei ollut sit niin yksinkertaista. He eivät tosta noin vaan helposti voineet sitä tehdä, että piti pari päivää odotella. Mutta saatiin sitten sieltä vihdoin oikea lasku. Ja saatiin tosiaan se lompakko sieltä nollaan vihdoinkin. Jotta voitte vaan kuvitella, mulla menee työaikaa tällaisten turhien asioiden hoitamiseen. Kun asia pitäisi niin kuin näin, sormien napsauttamalla vaan toimia, mut kun ei. Sitten vielä yksi vanha asia tullut tässä mieleen, niin varsinkin keppariblogien aikaan silloin 2014-ehkä 17, kun ne on ollut tosi suosittuja, niin ihmiset piti siis blogeissa paljon arvontoja ja niin kuin Instagramissakin jo, niin siis mä voitin tosi usein arvontoja. Epäilyttävän usein suoraan sanottuna, jotta vaikka olisi ollut tuhansia osallistujia, niin jotenkin se oli aina minä, joka sieltä voitti. Niin mulla on sellainen ajatus, että koska mä olin melko kuuluisa niin kuin kepparipiireissä jo silloin, mulla oli se blogi ja YouTube, Instagram, mä pidin niitä leirejä, mä olin tosi suosittu, niin tavallaan sitten kun tällainen kuuluisa ihminen osallistui arvontaan, niin hän sitten niinku voitti aina, jotta siellä ei oikeasti ole edes pidetty arvontaa, vaan on niinku vaan, että okei, tää ihminen nyt voitti. Mä sitten tosiaan kokonaan lopetin arvontoihin osallistumisen, koska mun mielestä se ei ollut ollenkaan reilua, ja mulle tuli aina siitä vähän sellainen huono mieli. Olen voittanut ilmaisen keppihevosen, sitten tosi monta varustearvontaa ja mitähän näitä kaikki on ollut. Tietysti sellaisiin osallistuin, missä oli kivat palkinnot ja olisin halunnut voittaa. Ja sitten kun mä voitin, totta kai eka sellainen yes, mutta sitten oli se, että okei, tässä nyt vaan suosittiin mua, koska mä oon kuuluisa. Hieman epäreilua muita kohtaan, suoraan sanottuna. Jotta en ole pitkään aikaan osallistunut arvontoihin ja nykyään ehkä enemmän justiin, kun oikeasti on arvonta, niin ihmiset näyttää myös itse sen arpomisen, että niin kuin ei voi huijata, mutta ennen ei ollut näin. Sitten siirrytäänpäs tähän DP Schenkerin tilanteeseen. Elikkäs siitä on nyt pari kuukautta, kun mä oon ekan kerran Schenkerillä, myöskin Shipitin kautta lähettänyt paketin, koska jos asiakas ei ole valinnut, että millä kuljetusfirmalla hän haluaa sen paketin, niin tietenkin mä katson sieltä, että mikä niinku olisi halvin vaihtoehto, jotta asiakkaan ei tarvitse maksaa niitä postikuluja niinku enempää, jotta päästäisiin mahdollisimman halvoilla posteilla. Ja Schenkeri, tai nykyinen DSV, jotta kokeilin sit sillä. Se oli tosi halpa se pakettihinta. Lähetin tosiaan 2 kepparia. Ja sit mä vien sen R-kioskille tohon, mikä on niinku Schenkerin sellainen lähin niinku nouto kautta jättöpiste tässä. Viikon päästä sitten tältä asiakkaalta tai paketin vastaanottajalta tulee mulle niinku viesti, että hei, mikähän on paketin tilanne, että seurannan mukaan niinku siellä ei ole tapahtunut mitään, ei ole seurannassa päivityksiä.
Niin mä menen kattoon seurannasta ja viimeisin päivitys siellä on, kun minä olen sen jättänyt sinne R-kioskille ja se on siinä luettu. Niin siitä heti shipitin katto taas Schenkerille. Ensin tietysti selvittivät sieltä, että joo, se ei ole enää siellä R-kioskilla, että se on sieltä noudettu. Heille kaikki mahdolliset tiedot siitä paketista ja mä sain joltain videolta osittaisen screenshotin, että miltä se paketti näytti. Sitten myös se, että mä olin samalla lähettänyt matkahuollon paketin, että olisikohan mahdollista, että se olisi niin kuin matkahuollolle mennyt virheellisesti. Ja no, se olikin mennyt matkahuollolle se paketti. Se sieltä löytyi. Ja itse asiassa ennen kuin se löytyi, niin kuulin, että viikoittain on näillä kuljetusfirmoilla niin kuin pakettien vaihdot. Että jos siellä käy sellaista, että Schenkerin paketti on päätynyt matkahuollolle, niin ne sitten vaihtaa sen jossain kohtaa, että pääsee oikealle firmalle ja sitten perille sinne asiakkaalle. Mutta reilu viikon jälkeen ei vieläkään kuulu mitään, niin sitten tosiaan siinä kohtaa otin puheeksi sen, että lähetin matkahuollopaketteja samalla. Ja sitten se löytyi sieltä jo seuraavana päivänä ja pääsi asiakkaalle perille. Tällainen niin kuin moka oli siellä tapahtunut. No, sitten tuli aika, että mä tein sen tosi työlään, kepparin, nirisen ja sille ne suitset. Työläin tähän mennessä tehty keppari. Sitten kun meni shipittiin vertaileen hintoja, niin Schenker oli taas halvin ja mä ajattelin, että no, koitetaan nyt lähettää uudestaan Schenkerillä, jotta varmasti ei näin voi toista kertaa tapahtua. Että tää oli nyt niin kuin hyvin epänormaali tapaus, että näin käy. Että se menee väärälle firmalle sitten, kun se kuljettaja sieltä on R-kioskilta hakenut. Mä sitten otin ihan varmuuden vuoksi kuvan tästä paketista, koska viime kerralla oli käynyt näin. Vein sen taas sinne R-kioskille. Sitten vielä siellä R:llä, kun mä vien sit pakettia sinne, mä sanon sille myyjälle, että katsothan sitten, että se menee oikeaan rullakkoon, koska viimeksi oli mennyt väärään rullakkoon ja päätyi sitten väärin matkahuollolle. Niin siinä kohtaa selviää, että matkahuollon ja Schenkerin paketit menee täällä Laihion R:llä samaan rullakkoon, josta sitten kuljettaja, joka sen rullakon hakee, niin lajittelee ne niin kuin oikeille firmoille meneväksi, jotta no, moka siis ei ole täällä R-kioskin päässä. Ja myyjä vielä lupasi, että hän sanoo sille kuljettajalle, että siellä on myös Schenkerin paketteja, että oot tarkkana. Kun tiedettiin tämä tilanne, mikä tässä aikaisemmin ekalla kerralla oli sattunut, niin muutaman päivän päästä mä käyn sitten seurannassa katsomassa, että onhan paketti päässyt matkaan. Hieman niin kuin siinä kohtaa vielä nauratti, kun mä näin, että viimeisin kirjaus on, kun on jättänyt sen R-kioskille. Ja sieltä tosiaan paketit haetaan päivittäin. Jotta joo, se on taas siis väärällä firmalla se paketti. No ei mitään. Tällä kertaa laitoin heti kuvien kanssa kaikki tiedot paketista. Ja että olisikohan se taas matkahuollolla, kun ne sinne samaan rullakkoon laitetaan. Ja samalla kertaa taas lähetin niin kuin matkahuollon paketin. Ja olikohan siinä jotain postnuuria myös. No, aikaa kuluu. Ja tämä paketti on siis lähetetty 23. päivä huhtikuuta. Ja vertailukohdaksi, kun mä tätä videota kuvaan, niin on siis kesäkuun noin puoliväli. Mut joo, tosiaan, pakettia ei sitten muutaman viikon päästä ole vieläkään löytynyt. Se ei ole päässyt Schenkerille. Ja tosiaan ekalla kertaa siinä meni ehkä 3 viikkoa, eli kuukausi, kunnes se paketti löytyi ja pääsi vastaanottajalle. Joten mä oletin, että no ei tässä mitään hätää, kyllä se sieltä löytyy. Jot odotellaan tässä nyt muutama viikko. Mutta sitä ei tosiaan löytynyt. Ja siinä kohtaa sitten laitettiin korvausvaatimus jo menemään. Siinä pitäisi mennä kuukausi, kun se korvausvaatimus käsitellään. Ja siinä kohtaa, jos sitä pakettia ei ole löytynyt, he alkavat ihan tosissaan etsiä sitä. Ja jos sitä ei löydy, niin sitten saadaan niin kun sen tilauksen arvosumma sieltä takaisin ja tietysti postituskulut. Jotta siinä kohtaa jo tehtiin se korvausvaatimus sinne. Ja tosiaan ekalla kertaa, heti kun me tehtiin se korvausvaatimus, niin se oli sitten niin kuin seuraavan päivänä löytynyt. Joten mä ajattelin, että no se voi tätäkin vauhdittaa. Mutta tosiaan huhtikuun 23. lähetetty, nyt on kesäkuun puoliväli ja pakettia ei ole vieläkään löytynyt. Enkä ole liian kuullut korvausvaatimuksesta vielä takaisin. Siitä on nyt reilusti yli kuukausi, kun se on tehty. Ja paketti on siis ollut matkalla jo reilusti yli kuukauden. Ja ihan suoraan sanottuna vaikuttaa todella huonolta tällä hetkellä.
Jotta ihan tosi kiva, että se kaikista työläin keppari, minkä mä oon tähän mennessä tehnyt, ja siihen aikaan kaikista työlämät suitset, että ne on nyt sit kadonnut. Ja mä en suoraan sanottuna usko, että niitä enää ikinä löytyy. Siitä on tehty matkahuollollekin jo etsintäkuulutusta. Heillä on kuvat paketista, mitä siellä paketin sisällä on, kuvat tästä kepparista. Mutta vähän, tai aika paljonkin oikeasti vaikuttaa nyt huonolta, että se ei ikinä sieltä löydy. Jos tilanteeseen on tullut muutosta nyt ennen kuin videon julkaisen, niin kirjoitan tähän näytölle. Mutta ihan tosi harmi oikeasti. Jotta jos olette yritys, käytätte shipittiä tai ylipäätään siis harkitsette Schenkeriä, niin älkää. Siinä käy aina näin. Ne paketit menee aina hukkaan. Mutta en voi Schenkeriä todellakaan suositella. Ja ikinä en enää Schenkerillä mitään lähetä. Tai siis DSV, niin kuin se nykyään on. Joo, tää postin asiakaspalvelu chat nykyään, siihen tehtiin muutos, että ensin sieltä vastaa sulle robotti. Sä et edes pääse asiakaspalveluun enää, vaan robotti vastaa sieltä. Sitten kun päästään siihen vaiheeseen, että se on yhdistämässä mua asiakaspalvelijalle, siinä kohtaa tietysti alkaa kirjoittaa sinne chattiin sitä asiaa. Ja että se asiakaspalvelija saa heti kun hän liittyy siihen, niin lukea sen, että mikä ongelma mulla on. Mutta joo, kun sä kirjoitat sen viestin ja lähetät, niin se yhdistäminen asiakaspalvelijalle päättyy ja se robotti alkaa taas sulle vastailemaan. Jonotin aika kauankin chattiin tämän takia, ennen kuin tajusin, että se yhdistys on ilmeisesti päättynyt, kun siinä ei tule enää sitä, että olet jonossa 9, vaan se on, että yhdistetään asiakaspalvelija ja sitten ei niinku yhtään mitään. Ja sitten se on hyvä, onkaan se aikaraja joku 5 minuuttia, että jos et 5 minuuttiin siihen chattiin laita viestiä, niin sitten se yhdistys katkeaa. Mutta siinä kohtaa, kun se on yhdistänyt sen 5 minuuttia, niin mun on pakko kirjoittaa sinne chattiin jotain, että se ei katkee. Ja sitten kuitenkin se katkee, kun mä kirjoitan sinne jotain ja se robotti alkaa taas vastaa mulle. Jotta joo, vähän meni hermot yhdellä kertaa. Ja sitten vihdoin, kun mä pääsin sinne asiakaspalveluun läpi, niin sieltä vastaa joku ihminen mulle, joka puhuu siis ihan todella huonoa suomea. Ei se ollut sellaista, että hän olisi niin kuin joku ulkomaalainen puhuu huonoa suomea, vaan niin kuin, varmaan edelleen joku robotti sieltä vastasi, tai hän käytti niin kuin tekoälyä näiden vastausten kirjoittamiseen. Niin, joo, siellä on vissiin alettu vähän säästää. Mutta hauskaa, että he nostavat kuitenkin kaikkien kirjeiden ja pakettejen hintoja ihan koko ajan. En muista enää, mikä tämä asia oli, mutta kyllä niin kuin vaikeaksi on taas tehty. Ennen oli helppoa. Avasit chatin ja se oli, että olet jonossa tällaisella sijalla. Yes. Ihan oikeaan ihmisasiakaspalveluun nykyään niin aika vaikeeta, jotta melkein pitää soittaa. Mutta sitten kun on joku tällainen hyvin pieni asia, niin ei sen takia jaksaisi soittaa ja maksaa sitä palvelumaksua sit sieltä, mitä soittamisesta tulee. Niin sen takia yritän hoitaa chatissa aika paljon, mutta siinä menee vaan enemmän aikaa ja välillä turhauttaa aika paljon, kun sieltä joku robotti sit vastailee. Ja sitten kun sieltä vastaa oikea ihminen, jos siis edes oli oikea ihminen, niin sitten se käyttää jotain tekoälyä siellä kirjoittamiseen, niin ei kiva. Katsotaanpa sitten. Jälleen kerran olin etsitilausta lähettämässä ulkomaille kirjepostina jälleen kerran tilaajan valinnasta. Ja mulla sitten oli jotain näitä niin kuin Suomen postimerkkejä, joiden arvo siihen aikaan vielä oli 2,75 €. Niin mä olin sitten tietysti haluan käyttää tämän merkin, jottei se pyöri mulla täällä turhaan. Merkki oli siinä kirjekuoren päällä ja sitten menen sinne postin kassalle. Niin selviää, että siis nämä pienen summan postimerkit, eli 5 senttiä, 10 senttiä, 20 senttiä, 50 senttiä, että ne on nyt poistunut kokonaan. Että on vain niitä Suomen 275 merkkejä ja sitten ulkomaan silloin 305 merkkejä jäljellä. Se oli mielenkiintoista, kun mä en ole tällaista asiaa kuullut, että ne olisi edes poistumassa ja että niin kuin toissapäivänä niitä vielä oli. Myyjälle sanoi, että no pystyykö se sitten jotenkin siihen tarraan, joka sieltä tulostuu, niin laittaa siihen oikean summan. No, laitettiin sitten kaikki kuoret ja sitten tosiaan sitä summaa, niin hän siis meinasi laskuttaa multa sen koko kirjeen summan. Eli se kirje olisi kokonaisuutenaan maksanut 6,10 €, ja koska siinä oli se yksi postimerkki, jonka arvo on 2,75,
niin mulle olisi pitänyt jäädä maksettavaa 3,35 €. Ja hän yritti tosiaan sitä koko 6,10 € mut laskuttaa. Siinä kohtaa mä sanoin, että nyt niin stoppia. Että siinä kuoressa tosiaan oli jo se postimerkki 2,75. Mä oon siitä maksanut jo 2,75. En mä maksa siitä niin sitä koko summaa todellakaan. Ja siis ennen tässä ei ollut mitään ongelmaa. Että he on vaan sit liimaillut niitä pieniä postimerkkejä, mutta nyt ne oli kuulemma poistunut kokonaan. Niin sen takia hän yritti sitä sillä tarralla. Joudun sen siinä pari kertaa niin selittää hänelle, että mitä tässä nyt niin tapahtuu. Ja sitten hän niin ymmärsi sen ja sain sieltä sitten oikean summan. Onneksi hän joutui vähän siellä kaupan kuitteja heille itselleen korjailemaan sen jälkeen. Kun hän sanoi, että ne pienet postimerkit on nyt poistunut ihan kokonaan kaikkialta. Ja siis ne ei ole poistunut. Niitä on vielä olemassa. Et ilmeisesti siis tästä yhdestä kaupasta on ne pienet postimerkit kokonaan nyt poistunut. Että heillä on vaan niitä Suomen merkkejä ja ulkomaan merkkejä, joita lisäämällä tosiaan ei oltaisi saatu sitä tassasummaa. Koska toi Suomen merkki on halvempi kuin mitä sit ulkomaan merkit. Niin siinä joutuu aina kikkailemaan vähän. Ja sitten taas tämän myyjän asenne siinä kohtaa, kun mä sanon, että hetkinen, hei nyt ei ole muuten oikea summa, niin taas sellainen niin kuin, totta kai hän ärtyy siitä tilanteesta. Hän on nyt tehnyt mokan, mutta se, että sitä niin kuin mokaa ei pystytä myöntämään, vaan niin kuin vieritetään se jotenkin muun syyksi. Mutta joo, siis pienet postimerkit ei ole poistunut, ainakaan vielä. Sitten lähetin tilauksen Ranskaan, jälleen kerran kirjepostina. Asiakkaat sitten tulee viesti, että hei, paketti on valitettavasti tuhoutunut ja se niin kuin tuli tyhjänä perille, jotta hän laittoi siitä kuvia, se oli siis ihan repaleinen se kirjekuori ja siis niin kuin jäänyt johonkin jumiin ja ihan revennyt aivan täysin. Ja siitä myös oli sen Ranskan postin todistus, että heidän laitteisto on rikkonut tämän. Tosiaan hän osti kuolaimet ja ne kuolaimet siis siitä tilauksesta puuttuu, että se kirje meni tyhjänä repeytyneenä perille. Metallikuolaimet on pakannut minikrippipussiin 2 pahvin väliin, että niin kuin se metalli ei pääse painamaan liikaa sitä kuorta, että se rikkoisi sen. Ja sitten se oli vielä pyöritetty niin kuin joko kuplamuoviin tai johonkin niin kuin pakkauspaperiin, muistaakseni kuplakuoressa, jotta ei ole mahdollista, että niin kuin kuolain sitten rikkoisi sen kuoren ja sen takia se menisi tyhjänä perille. Mutta joo, siis se oli ihan selkeästi jäänyt johonkin jumiin ja ihan kunnolla revitty, täysin revennyt se kuori. Ja siitä oli sen postin todistus. Niin siitä tietenkin minun pitää lähettäjänä laittaa korvausvaatimus postille, jolla tämän kirjeen lähetin. Siinä kohtaa, kun siinä on tosiaan Ranskan postin todistukset ja kaikki, että heidän laitteisto on vika, niin postihan on korvausvelvollinen ilman muuta korvata sen tuotteen arvon ja sitten ne postikulut. Postin korvauskäsittelyaika on maksimissaan 2 viikkoa heidän mukaansa, jotta niin kuin 2 viikon jälkeen pitäisi tulla päätös sieltä, että korvataanko mitä korvataan. No, meni kuukausi, ei kulunut yhtään mitään, joten chattiin taas viestiä, että onko niin kuin mitään päivitystä, onko tämä mennyt edes käsittelyyn vielä, kuinka kauan suurin piirtein vielä menisi, kun asiakas odottaa rahojaan takaisin. Niin ei niin kuin mitään arviota osattu sanoa, että korvauskäsittelyssä on nyt ruuhkaa. En muista kauanko meni, mutta siitä on nyt ihan muutama päivä sitten tuli sieltä se päätös, että joo, korvataan tämä summa teille ja postikulut myös. Jes, hyvä juttu. No joo, katsotaan sitten mitä muuta täällä on. Näyttää siltä, että päästään siirtymään näihin kokemuksiin, mitä on omien asiakkaiden kanssa tullut. Niitä ei aivan hirveän montaa ole, mutta muutama. Aloitetaan ensimmäisestä. Tosiaan, kun Amerikassa on nyt tämä presidentin takia tämä tariffitilanne, jos amerikkalainen ostaa jotain Amerikan ulkopuolelta, niin heille tulee kaikenlaisia veroja maksettavaksi sun muita. Ja tämän takia esimerkiksi Suomesta sä et pysty lähettämään Amerikkaan yhtään mitään tavaraa tai edes niin kuin kirjeitä muuta kuin UPS:llä. En tiedä sitten, näin kauan postilla mennyt UPS hän ratkaisi tilanteen, että olisikohan marraskuussa pysty alkaa sillä niin kuin lähettää paketteja Amerikkaan. Tämän takia nyt, koska halvin vaihtoehto, mitä olet Amerikkaan pystynyt lähettää, no silloin kun tämä on tapahtunut, niin oli 30. Nyt taitaa halvin olla, olisiko
38 €, eli sielläkin on hinnat taas noussut. Niin tietysti Etsissä halvin postikulu Amerikkaan oli silloin se 30 €, ja nyt se on 40, niin mä en tiedä siis, miten amerikkalaiset ihmiset ostaa asioita verkosta, koska mulla on tullut tosi paljon sellaista ihmistä, että he on ostanut jotain, sanotaan 10 €, 20 € tuotteen, ja maksaneet postikulut, jotka on nyt 40, tuolla on 30, niin he tulevat sitten sanomaan, että hei, haluan peruuttaa tilauksen, en tajunnut, että postikulut ovat noin kalliit. Jos sä olet ostamassa 10 tuotetta, arvo 10 €, lisäät sen ostoskoriin. Sitten ostoskorissa menet kassalle, hinta onkin yhtäkkiä 50 €. Ja sitten tosiaan se, että jos et olisi katsonut sitä hintaa, vaan maksanut sen vaan, niin kuin nämä useat henkilöt on vaan maksaneet 10 € tuotteen ja loppusummaa sä ootkin maksanut 50, ei niinku hälytyskellot ei soi ollenkaan. Niin siis näitä on varmaan ollut 10 tällaista tapausta, että hän vaan niin kuin on maksanut sokkona tarkistamatta sitä hintaa. Ja sitten kun mä aika usealta joudun kysymään puhelinnumeroa, kun he ei ole sitä jättänyt ja se on pakollinen pakettiin, niin siinä kohtaa he on huomannut, että olipas kallis, haluan perua tilauksen. Ja nyt tosiaan hinnat on vielä noussut, niin halvin taitaa olla jollekin kevyille asioille se 40 ja sitten niin kuin 45 €. Että nyt todella toivotaan, että postilla saataisiin kirjeet pikkusen halvemmalla. Mä en oikeasti voi käsittää, kuin näitä tulee ihan niin kuin melkein viikoittain. Että se ei ole tajunnut, miten paljon ne postikulut on. Vähän niin kuin huvittavaakin välillä seurata tätä amerikkalaisten syhäämistä tuolla netissä. Sitten tästä nyt on varmaan, onkin kertonut tästä jo, mutta siis Etsissä jälleen kerran, kun tämä kirjeiden saapuminen on niin epävarmaa, että joskus menee se luvattu 7 päivää ja joskus menee 25 päivää, niin mulla on sen takia tuolle standarditoimitukselle Etsissä ihan tosi pitkät käsittelyajat, että onkohan se 7-25 päivään ehkä, jotta se varmasti ehtisi siinä ajassa perille. Niin siis aika paljon Etsissä tulee niitä, että jotta on mennyt 10 päivää, kun mä oon lähettänyt sen ja se ei ole saapunut perille, niin sitten tulee heti, että haluaa niin rahat takaisin, että tuota ei tullut perille. No niin, siinä on tosiaan vielä 15 päivää aikaa jäljellä sen tulla perille, että se ei ole niin kuin myöhässä edes vielä. Sitten oli tämä joulun alla mielenkiintoinen tilanne, kun asiakas taas ottaa yhteyttä, että tilaus ei ole saapunut perille. Ja Etsissä tosiaan se näyttää sen niin kuin arvion ihan päivämäärät siellä, että milloin se aikaisintaan saapuu ja milloin viimeistään. Niin tämän Etsin arvion mukaan se ei ollut edes myöhässä, että oli mennyt joku 15 tai 20 päivää vasta, kun se saa olla matkalla sen 25 päivää. Asiakas sitten oli niin kuin avannut tällaisen keissin, jotta hän haluaa rahat takaisin suoraan Etsille siitä. Ja Etsi oli siis palauttanut hänelle koko tilauksen summan, vaikka tämä tilaus ei heidän arvion mukaan edes ollut vielä myöhässä, mikä niin kuin ei pitäisi olla mahdollista. Et sellaisessa tapauksessa, jos se oikeasti olisi nyt myöhässä siitä arviosta, sellaisessa kohtaa ymmärrän, että voivat sieltä palauttaa ne rahat, jos myyjällä ei varsinkaan ole mitään todistusta, että on edes lähetetty tai muuta tällaista, ja niin kuin myyjän kanssa ei ole saanut sitä asiaa ratkaistua. Mutta tosiaan se ei ollut edes myöhässä, ja Etsi sitten niin palautti hänelle rahat, ja totta kai ne rahat lähtee mun tililtä. Niin asiakkaalle sitten laitoin, että sitten kun nämä tulee perille, niin sun täytyy maksaa ne uudelleen. Mä sitten lupasin hänelle pienen alennuksenkin jo siihen, tai sitten, että sun pitää lähettää ne takaisin, koska muutenhan se on varastamista, jotta sä oot saanut jo niin kun rahat takaisin ja tuote ei edes ole vielä myöhässä. Mutta onneksi asiakas oli niin rehellinen, että sitten kertoi muutaman päivän kuluttua, että hei, nää tulikin perille. Ja ne ei edes ollut myöhässä vielä siinäkään kohtaa. Ja maksoi sitten tosiaan uudelleen sen summan. Sitten mulla on mun mielestä myös ollut toinen samanlainen tilanne, jossa Etsi on just ne rahat jo palauttanut sille asiakkaalle. Ja se oli niin kuin jo sillä, että se oli myöhässä jonkun 1 päivän. Mutta tietysti kun mulla on kuitti siitä, että mä olen tosiaan sen lähettänyt, niin Etsi sitten mulle vielä hyvitti sen.
Ja hyvä niin kuin, että multa ei edes tulla kysymään, että hei, onko sulla jotain kuittia siitä, että olet lähettänyt tämän tilauksen, vaan niin kuin suoraan vaan asiakkaalle palautetaan rahat. Ja sitten niin kuin he joutuvat mulle taas palauttaa rahat, niin en tiedä. Pääasiassa Etsissä sujuu kaikki hyvin ja ei ole niin kuin mitään ongelmia, mutta sitten välillä on tällaista. Sitten, joo, mun pitää nyt oikein lukea täältä, mutta siis tein tilauskepparin Etsissä ulkomaille. Siihen oli sitten mulle jätetty 1 tähden arvostelu tästä tilarista. Siinä kerrottiin, että hän ei ole tyytyväinen. Hevosen silmät ovat huopaa ja ne on vain lätkäisty päähän. Saumat on inconsistent, eli siis niinku sellaiset, että siellä on niinku löysää ommelta ja kireätä ommelta, tällaista. Ja se on epäsiisti se hevonen ja se purkautuu jo. Ja horse is falling down already. Niinku mitä ihmettä? Okei, ensinnäkään mä en käytä huopasilmiä ja ne on ommeltu siihen päälle, että niitä ei ole edes niinku liimattu. Että mitä se tarkoittaa niinku lätkäisty siihen päälle. Ja tosiaan ompelen ompelukoneella saumat on todella niinku siistit ja se ommelu on samanlaista siinä koko hevosessa, eli se ei ole inconsistent. Ja niinku, se on niinku aivan rikkoutumassa nyt se hevonen jo. Tässä kohtaa sä just vastaanotit sen, että niinku mitä ihmettä. Ja kysyy niinku kuvia, että mitä, laitatko niinku mikä siinä on vielä siinä hevosessa ja kaikkea. Tosiaan itsellekin vähän sellainen paniikki, että onko se nyt oikeasti niinku mennyt rikki, onko mä tehnyt jotain huonosti. Sitten sieltä tulee siis vastaus, että ei, hevosessa ei ole yhtään mitään vikaa, jotta lapsi on todella innoissaan odottanut tätä kepparia ja se muistuttaa häntä niin kuin vanhasta hevosesta tai kepparista. Ja sitten se arvostelu oli muutettu 5 tähteen ja siinä onkin, että mahtava tuote. Niin kuin hetkinen. Miksi sä olet ensin jättänyt tällaisen 1 tähden arvostelun, jossa sä kerrot kaikki nämä kamalat asiat, että se on nyt aivan rikki ja huopasilmät ja niin kuin mitä kaikkea. Ja niin kuin, miksi? Onko se tullut väärällä henkilöllä se arvostelu? Mutta joo, onneksi hyvä, ei ollut siis mitään vikaa tässä kepparissa. Ja onneksi sitten oli sen arvostelunkin sieltä muuttanut, koska justiin kaikki 1, 2 ja 3 tähden arvostelukin tekee tosi paljon pahaa kaupalle. Et se ei sitten näyttäisi mun tuotteet niinku ollenkaan ostajille, jos mulla olisi tosi huonoja arvosteluja siellä. Mutta onneksi ei ole, että tässä kuussa nyt on arvostelut ollut 4,9 tähteä, muistaakseni. Tai siis viime kuussa, toukokuussa siis. Mut joo. Ja sitten tietysti tämä tilaaja myös oli siis halunnut perua sen tilauskeppihevosen 2 päivää ennen kuin mä olisin postittanut sen. Jot siis se oli lähestulkoon valmis, että hyvät niin kuin silmät taisi puuttua päästä ja sieraimet. Mut joo, hänelle sitten oli siinä kohtaa sanonut, niin kuin mittatilaustuotteita ei voi perua. Niin kuin mä olen sulle nyt tehnyt tämän keppihevosen, että ei niin kuin mun ehtojen mukaan ei pysty perumaan. Sekin tietysti säikäytti siinä, koska katsoin, että 1 tähän arvostelu ja sitten hän oli vielä halunnut perua sen tilauksen näin viime tivassa, niin heti tuli sellainen, että sieltä nyt halutaan sitten rahat takaisin keinolla millä hyvänsä, mutta ei onneksi hän sitten oli muuttanut arvostelun tai en mä tiedä mitä siinä olisi tapahtunut, mutta siis pääasia, että asia niin kuin selvisi, tai ei nyt edes selvinnyt, mutta päättyi hyvin, oli tyytyväinen ja arvostelunkin sieltä sitten muokkasi. Mutta joo, tosi niinku kummallinen. Että siis varmaan mennyt väärälle ihmiselle se arvostelu, kun siinä hepas oikeasti ei ollut mitään vikaa. Kaikenlaisia asiakkaita kyllä on tullut tässä vastaan. Kuten ehkä olette huomannut, jos olette katsonut näitä aiempia kepparistoritimeja, tai siis näitä asiakastoritimeja nimenomaan. No niin, sitten seuraava asiakaskokemus on jälleen kerran tämä brittiasiakas, josta olen varmasti puhunut jo aiemmilla storytimeilla ja aiemmilla videoilla. Ollaan siis hänen kanssaan viestitetty yli 600 viestiä tässä kohtaa. Menkää ihmeessä katsomaan edelliset osat tätä sarjaa, jos ette tätä tiedä vielä, mitä kaikkea tähän on kuulunut. Pari kuukautta tässä sitten laittoi viestiä, että hän haluaisi nyt tilata sitten enkutsille miniponille. Ja kauhea vääntö siis hinnasta. Ja ei niin kuin millään ymmärrä, että miksi se hinta on kalliimpi kuin mun etsilistauksessa yksinkertaiset enkut, jos on käsin tehty nivelkuolain, koska hän halusi siis
metallisen D-kuolaimen siihen, joka on kalliimpi tietenkin kuin käsin tehdyt nivelkuolaimet. Joo, hän on lapsi. En tiedä, hän ei millään ymmärrä, että mistä se hinta nyt niin kuin koostuu, miksi se nyt on kalliimpi kuin joku listattu yksinkertaiset nivelkuolaimelliset suitset. Joo, kauhea vääntö siitä. Ja sitten, no hän ei loppujen lopuksi taaskaan tilannut näitä suitsia, mutta viimeisin viestejä on se, että hän haluaa 10% alennuksen, koska hänen mummi kuoli juuri. Jotta joo, tälläkin ostajalla on ollut nyt jo kaikkea syntymäpäivää ja kaikenlaista, joku on sairastunut ja tällaista, jotta sen takia pitäisi saada alennusta tai ilmaista tavaraa, niin joo. Olen todella pahoillani, jos mummisi oikeasti on kuollut, mutta nyt mä en niin kuin enää usko sua. Ei sekään nyt ole mikään syy, jotta sulle pitäisi antaa alennus, kun joku on kuollut. Tai joku on sairastunut. Tai sulla on syntymäpäivä. Ei se ole mikään syy saada alennusta, niin kuin oikeasti. Mä en ymmärrä tollaista. Siis aika paljon on oikeasti sellaisia, että hei, on syntymäpäivä, niin saanko alennusta? Joo, sitten tää taitakin nyt olla viimeinen. Asiakas etsissä osti nivelkuolaimen ja hän halusi sitten rahojen palautuksen siitä, koska kuolain oli liian iso hänen kepparilleen ja se suvuosa oli liian paksu. No, mitat esimerkiksi löytyy siitä myyntilistauksesta. Ja joo, mietin vaan, että elikkä tosiaan tällaiset metalliset nivelkuolaimet kyseessä. Näette, että tää suuosa ei ole hirveän paksu. Tää mahtuu ihan mun miniponeillekin. Siis tää on puoli milliä ehkä, toi paksuin kohta tossa. Ja sit se tosiaan, että se ei ole minun vikani, jos se ei sovi sun kepparille. Mitat on siellä. Ja niin kun toi ei oo, jos sä ostat epäsopivan tuotteen, ja se on tismalleen se, mitä siinä ilmoituksessa on. Se on tismalleen se, mitä sä olet ostanut. Niin ei niin kun sulla ei ole oikeutta edes pyytää sitä rahojen palautusta, kun siinä tuotteessa ei ole mitään vikaa. Se on justiin tismalleen se tuote, mitä siinä myynti-ilmoituksessa niin kun ilmoitetaan, sanotaan, kuvissa näytetään. Siinä kohtaa tietysti, jos se tuote ei olisi kuvatunlainen, se on erilainen kuin niissä kuvissa. Mitat on paljon eri kuin mitä siinä ilmoituksessa on niin kuin mainittu, ilmoitettu, niin totta kai sellaisessa kohtaa olet oikeutettu hyvitykseen, mutta tällainen, että se nyt ei mahtunut sun kepparille, koska sä et ole sitä sun kepparia mitannut ennen kuin oot ostanut. Ja sitten vielä parempi, mulla on muistaakseni myös nivelkuolaimista joskus etsissä tullut siis yhteydenottopyyntö, että haluan rahojen palautuksen, I want refunding. Ja niin kuin ei mitään syytä sille, että miksi. Ja mä en muista vastasko tää ihminen ikinä mitään. Ei varmaan tainnut vastata, mutta niinku, kerro nyt edes huono syy sille, miksi sä haluat rahat takaisin. Et ei nyt vaan silleen huvin vuoksi. Tietenkään sä olet saanut sen tuotteen, mitä sä olet tilannut. Suomessa ei niinkään ole tää palautuskulttuuri onneksi. Ainakaan vielä siinä mittakaavassa, mitä se on ulkomailla ja varsinkin Amerikassa. Et siis siellä ihan hyvin heposella syylläkin saatetaan pyytää sitten rahojen palautusta. Ja etsissähän tosiaan on se mun kaupallakin, että niin kun vaihto tai palautus ei ole mahdollista. Että jos sä nyt haluat täysin oikeasta tuotteesta, minkä sä sait, niin rahat takaisin, niin joo, totta kai sä voit sen palauttaa mulle. En mä sulle postikuluja voi palauttaa, mutta sitten sen tuotteen hinnan. Että jos haluat valmista tuotteesta rahat takaisin, niin sun pitää palauttaa se tietenkin. Että mun pitää saada tuote takaisin. Ja se pitää olla myyntikelpoinen. Ja verkkokaupassahan on sitten tietysti vähän eri, että valmiille tuotteille on se 14 päivää se palautusoikeus. Mutta sitten niinku tilaustuotteet on taas eri asia. Kun ne on mittatilaustuotteita, joita ne tehdään sinua varten, niin niitä ei niinku koske sitten nämä niinku palauttamiskäytänteet. Vaihtohan tietysti on mahdollista. Ja etsis tosiaan siellä ihan pystyy rukset, että ei ole vaihto- ja palautusoikeutta. Mutta silti on muutamia poikkeuksia tietysti tarjonnut. Ei ole nyt vielä mitään kyllä palautettu. Että siellä sitten asiakas onkin päättänyt sen, no joo, mä pidän nyt sen. Että eipä siinä nyt oikeasti ollutkaan mitään vikaa ja kyllä mä ihan tykkään siitä tuotteesta. Mut joo, siis hyvinkin herkästi kysellään niitä rahoja sieltä takaisin. Välillä ihan ilman syytä.
onnekseni nyt voin todeta, että Etsyyn lisättiin lisää näitä niin kuin variaatiovaihtoehtoja. Ennenhän siellä on ollut vain 2, että esimerkiksi englantilaisilla suitsilla on ollut se väri ja sitten koristeiden väri. Ja varusteet tehdään sopimaan normaalikokoiselle yleiselle kepparille, joka on vajaa A3. Se on mainittu siinä listauksessa, mitat on mainittu listauksessa, mutta aikaisemmin tuli ihan tosi paljon silti arvosteluja, että tämä varuste oli liian iso A4-kokoiselle kepparille tai varuste on liian iso tai liian pieni. Ja niinku, joo, ne mitat ihan sitä varten lukee siellä. Niin nyt onneksi mä oon pystynyt sinne lisäämään uusia kohtia, jossa valitaan se koko. Eli A4, A3 tai sitten custom-mitat. Ja tietysti senttimääräiset mitat on myös A3 ja A4 siellä ilmoitettu. Nyt ei ole pitkään aikaan onneksi tullut sitten näitä arvosteluja enää, että oli liian iso tai liian pieni. Koska joo, siis ihmiset ei oikeasti lue niitä myynti-ilmoituksia ollenkaan. Se on nyt kyllä niin kuin Etsyssä tullut huomattua verkkokaupassa onneksi. Kiitos ihanat suomalaiset asiakkaat ja ne ulkomaalaiset, jotka sieltä tilaa, niin olette osanneet lukea. Mutta niin kuin tuolla Etsyssä suurin piirtein kuvien perusteella lisätään se tuoteostoskori ja jotenkin oletetaan, että se maagisesti vaan sopii sun keppihevoiselle. No niin, onko meillä täällä vielä jotain vai oliko siinä kaikki? Joo, siinäpä ne oli. Mä ompelen nopeasti tämän silmän loppuun, niin otetaan sitten outro. Siinäpä oli tällä kertaa taas asiakaskokemuksia. Kertokaahan ihan rehellisesti, jos teidän mielestä on ihan tosi tylsää kuunnella näitä, mitä mulle on tapahtunut postin sun mun kanssa. Jotta jos te ette yhtään tykkää kuunnella sitä, niin tietenkään jatkossa en sitten niitä kerro. Muuten näitä tulisi varmaan aika harvoin, koska nyt oliko jotain 4 tai 5 vaan, mitä on omien asiakkaiden kanssa tapahtunut. Nyt on ollut niin kun, varmaan kuukausi sitten ei ole tapahtunut yhtään mitään kertomisen arvosta, niin sillä ajattelin, että saataisiin näitä videoita vähän useammin, jos justiin kerron noita omia kokemuksia myös asiakkaana. Mutta jos ette siitä tykkää, niin kertokaa ihmeessä. Ja jos tykkäätte, niin kertokaa myös se. Ja kertokaa muita ideoita tulevaisuuden storytimeille, mistä aiheista te haluaisitte. Mä oon myös miettinyt sellaista tekemäni virheet tai mokat, vaikka niinku tilausten suhteen, koska näillä nyt kerrotaan muiden tekemistä mokista ja kaikki niin kuin kamalia asiakkaita näillä tarinoilla, niin olisi ehkä vähän vastapainoa, että kertoisin, että mitä minä olen mokaillut ja nimenomaan siis keppihevoisiin liittyen ja just aika paljon on niin kuin silleen tilauksiin liittyen. Kiinnostaisiko teitä esimerkiksi sellainen? Tai tuleeko teille muita aiheita mieleen? Teillä nyt saatiin heppoja vähän edistettyä. Vielä puuttuu muutamia silmiä ja sieraimia täältä, muutamat hepalta. Ei nyt valmiiksi. Täällä puuttuu enää yksi sierain. Mutta näistä sitten jatkan. Päästiin nyt eteenpäin ja saatiin videokin kuvattua tässä samalla. Joten ei muuta kuin kiitos videon katsomisesta. Muistakaa tosiaan kommentoida, tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja nähdään sitten ensi videolla ensi viikolla. Siihen saakka, moi moi!